Osasto on messuosallistumisen sydän. Messuosastolla kaikki asetetut tavoitteet muuttuvat konkretiaksi. Osaston toiminnalla messujen aikana on tärkein rooli onnistumisessa. Valitse siis oikeat ihmiset osastolle. Mieti sopivat houkutukset kävijöille. Äläkä unohda henkilökunnan perehdytystä. Innosta osaston henkilökuntaa. Tee heille pelisäännöt ja esittele osallistumisen tavoitteet. Kiinnitä huomiota muutamiin yleisiin messuosastojen virheisiin ja huolehdi, ettei niitä näy sinun yrityksesi osastolla. Näin edesautat menestystä messuilla. Haluaisitko sinä vierailla tällaisella osastolla? Entä houkuttaako tämä osasto tutustumaan yritykseen tarkemmin? Kännykät ja läppärit on syytä laittaa takahuoneeseen osastotyöskentelyn ajaksi. Jos yrityksesi kannalta on tärkeää hoitaa messujen aikana asiakaspuheluita, sen ei pitäisi olla osaston henkilökunnan tehtävä. Osaston istuimet ovat asiakkaita varten. Henkilökunta on helpommin lähestyttävää seistessään. Huolehdi, että ihmiset pääsevät riittävän usein tauolle, jaksaakseen olla ryhdikkäästi osastolla. Henkilökunnan keskenään jutustelu ei houkuttele asiakkaita osastolle. Osastolla työskentelevien tehtävä on lähestyä ihmisiä. Ja pitää huoli, että kävijöille jää positiivinen muistijälki yrityksestä ja sen tuotteista tai palveluista. Kun asiakas tulee osastolle, henkilökunnan tehtävä on huolehtia, että hänet huomioidaan. Pienillä huomioilla ja muutoksilla saat toimivan osaston, jonne asiakkaan on helppo tulla ja josta jää positiivinen mielikuva yrityksestäsi. Huolehdi siis, että sinun yrityksesi osastolla työskennellään asiakaslähtöisesti ja tuloksellisesti.